miten tätä... Ja sit samasta napista. Joo. Hei, pääset videoon! Hei hei! Sulle. Taustassa on niinku kaatuminen niinku viime kuorokin vielä. Moi! Verinen tappelu. Ehkä. Johanna, luovuta jo! Mä en tiedä, mitä tuolla pitäisi tehdä. Auttakaa nyt joku! Hei! Hyvä! En mä saa! Se sai sen! Ihan päin helvettiä! Älä! Muuten vaan! Noniin!